No niin, what's up guys? Tänään me pelataan Lethal Companyaa. Vittu. Joo. Mut hän on mun hyvä kaveri. Joten eiköhän me mennä. Ei saa. No niin. Ja mun peliäänet taitaa kuulla huonosti tässä pelissä sitten. Ja tää tyyppi on tyhmä. Ja toi on hikiperse. No niin, nyt meni yli. Mä saavutin bänni. YouTube. Kaikki tyypit siellä YouTubessa. Toi on hikiruusperke. Painakaa se mieleen. En ole. No niin, no me mennään uuteen luolamappiin. No vittu ei. Mistä sä tiedät, että tää on se luola mun? Ei se välttämättä oo se ees. Siis jos se on tässä nyt. Niin se on jotain 70%. Yeah. Ja. Niin on me hissi. Eh. Niin on me hissi. No suka. No, mä menen katolle sit. Hello. Mä oon täällä katolla. Samuli. Oi suka! Tätä mä just tarkoitan. Mä olisin kattonut varjosta. Joo. Tulee. No niin. Tuliks tähän siis uusia mobeja? Joo, semmonen itkevä vauva tuli. Joo, ei kuulosta yhtään kivalta. Siis se on ihan niinku tavallinen niinku sijaisti, kun se kasvaa isoksi. Sit se alkaa tappaa. Se muuttuu semmoseksi hirviöksi. Ei kannata ottaa sitä syliin. Niinku ihan. Koska silloin se alkaa kasvaa, jos otat sen syliin. Joo. Se on silleen aika harmita. Okei. Tänne Samuli. Samuli. Tehdä mitä? Me ei ole käyty täällä. No ei oo täällä aamulla. Täh? Niin on muuten. No? Tiedätkö, että tähän tuli semmonen niinku. Sä oot varmaan nähnyt ne jo. Semmonen sininen valo, mistä. Joo, tuolla on. Onko? Joo, Se melkein aina tumpperi. Mä melkein kuolin sille kerran. täällä. 2 kertaa. Nähnyt se molemmat kerrat on kuollut. Mikä tää on? Ei vittu, musta on lima. Täällä ku ei saa. Älä tule tänne. Mä oon jumis! Ei! Mä oon critical injury! Ei! Kaikki katso. Mun kaveri taitaa olla. Yes! Not funny. Ei oo kivaa. Ei oo kivaa. Ai niin, siis. Tää ruusperi ei lähe. Mä uploadaan sit videon osissa. Tää oli part 1. Moro.